Sen takia tämä eka vaihe, kun mietitte tätä teidän prosessia, mistä olette nyt, niin jos saan pystyy, niin kannattaisi vihreä sarja, että siinä korttipakassa, niin on sama kuin se paperi, mikä jaoin. Ja te, jotka olette siellä etänä, niin sieltä löytyy sitä Padletista, joka linkin jaon teille. Niin löytyy tuolta aineistot kohdassa niin tämän ykkösvaiheen onnistukortit. Ja sitten oman suunnitelman aloitus. Niin siellä on ensimmäinen etäosallistuja ja toinen etäosallistuja. Ja jos tekin haluatte laittaa sitä digitaalisesti, niin te voitte tehdä tämän, ja saatte sen linkin, että voitte nähdä, mitä muut tekee. Sitten saa paljon inspiraatiota, kun näkee, mitä toiset rupeaa tekemään, ettei niinku piilota sitä. Ja ideana niin se, mistä nyt tuossa äsken puhuin. Siinä tuolla linkillä. Joo, mä laitoin sen nyt sinne jo sinne tonne, mutta se voisi jakaa tuon linkin sitten. Linkin kaikille sitten sähköpostille, on se. Ja siellä on salasanat tuossa merkitty. XXX. Anna voi laittaa varmaan sähköpostille. Se näkyy siinä chatissa niin, ja sitten sen salasana XXX, niin kaikki pääsee muokkaamaan mitä on. Ja sen takia sitä aloitavaihe, kun se näyttää näin yksinkertaisesti nämä otsikot, niin tämä on tosi suuri merkitys, että lähtee miettimään niin teidänkin puheessa oikeasti aihe, mistä on tekemässä. Sehän ei elää tietysti, mutta jotenkin sitä. Ja kun katsoo tässä, niin täällä on pieniä sanoja, että voi auttaa miettimään sitä. Mutta sitten toinen on se tarve, että kuka sitä tarvitsee, että joku oikeasti miettimään, että menee sinne ja miettii, että mistä tietää, että joku tarvitsee sitä. Ja kolmas on tämä kohde, että kenelle. Ja aina miettiä ensisijainen tai toissijainen, koska teilläkin oli näitä, että sanoit, että organisaatioille teet, mutta sitten käyttäjä on sitten se toinen, mutta se organisaatio on se, joka maksaa siitä. Ja senkin miettiminen, tai meilläkin oli näitä tällaisia, yksi mun asiakaiselle heitettiin tällaista valmennusta lukio-ikäisten tällaiseen hyvinvointivalmennukseen, pahoinvoinnista hyvinvointia. Siinäkin voi olla kohderyhmä, niin voi olla se lapsi, mutta eihän se maksa sitä. Vanhemmat, koulu, tai sitten ehkä joku organisaatio, joka haluaa sitä toimintaa rahoittaa. Kunta, siinä tuli kokonaisia kuntia, jotka päättävät, että me otetaan toi kaikille. Eli se kohde voi olla ihan eri kuin mitä te olette ajatelleet, joka ajattelee sitä, että se kehitys tulee. Ja sitten nämä muut asiat, niin tämmöinen sisältö ja laajuus, niin ne on aika tärkeitä. Eli sitä just, että jos sä lähdet liikkeelle vaikka, että se on 3 tuntia, niin se ei vaikka minkälaista tuotetta senkin sisälle, että ei ole vaan merinaari, vaan se on ihan huikea. Sitten saisi ihan mahtavaa, siis itse ajattelen näin. Eikä niin, että se jaot siellä äänestoimin muihin, vaan että se toteutetaan. Ja sanot, että sun webinaaripuolinen ryhmille liikkeelle. Mutta se, mikä mä nostan täältä tosi tärkeänä korttina, on tämä, minkälainen mielikuva haluaisi etsiä. Minkälainen mielikuva on siitä tulevasta, että lähtekää miettimään sitä. Että onko se tämmöinen työtöpohjainen, niin oikein pömpöttelevä, että täältä tulee. Vai onko se joku sellainen, että se on mukava ja se helppous, se hyvä olo ja fiilis ja ilmapiiri ja kaikkea sellaista. Eli miettiä sitä ja minkälainen kokemus se on. Ja kokemus on varmaan ydinasia, minkälainen kokemus se osallistuu. Ja sen takia täällä on sitten näitä sanoja auttamassa siinä ajattelussa. Että lähteekö kokemuksesta, lähteekö ilmapiiristä vai lähteekö siitä, mitä minä tiedän ja haluan, että koko maailma tietää. Siitähän mä lähdin liikkeelle. Monesta tuli siitä, että mä haluaisin, että se on nyt flow-kokemus, että ne haluaa enemmän ja enemmän opiskella sitä. Että ne innostuu siitä. Mutta tällaiset asiat. Ja sitten tulee tietysti, mitä tavoitellaan oppimisena tai asenteina tai osaamisena tai käyttäytymisenä tai toimintana sellaisena. Ja sitten, että arvioidaan, miten tulee sitä miten se palaute tulee. Mulla tulee kaikki itsearviointi näiden kautta. Eli voin väittää, että pääsin aika syvällisiä oppimisia monissa lyhyissä. Aina joudun miettimään, mitä se lyhyydestä on vielä tai missä sä oot semmoista. Ja aina reflektoimaan, mitä takeaways siitä tuli. Eli se aina ajatuksellisesti palaa siitä. Sitten tulee näitä toteutustaratobika. Se on tässä jo heti tässä alussa. Meillä on niin monia mahdollisuuksia, että on niitä oman tahtiin tai pieninä palasina koostettuna tai sitten on näitä webinaaripohjaisia tai liikistelmiä tai niin kuin sä sanot, että hybridit vaikka vaihtoehdot. Ja voin väittää, minä väitän. Meillä on tällä hetkellä pandemia, sitten meillä on sota ja sitten meillä on ilmastokriisi. Ja kaikki vie siihen suuntaan, että mennään enemmän ja enemmän etäopiskeluun. Tai mahdollistetaan se, ettei matkusteta
ne voi tapahtua myös tämmöisissä niin paikallisissa ryhmissä, jotka on paikalla, mutta etäollistaan. Toteutukset on varmaan enemmässä näin digitaalisessa maailmaa. Sitten tietysti tämmöiset niin vähän sisältöalueet ja niiden rajaa ja muuta, ei ihan pieni juttuja. Ja sen takia tällä, kuten harvoin tämän näin, ja teillä olisi jo, niin kuin mä sanon englanniksi, setting the scene, se näyttämään ruvetaan avaamaan. Näyttämään avaamaan. Nyt kun näyttämään on näin, se kakkosvaihe, eli noin pinkit kortit, niin ne on niitä, nyt lähdetään tekemään rakennetta, prosesseja, etenemisiä ja mitä kaikkia sellaisia. Mutta tämä kannattaa olla ensin sellainen, mistä on raaka-aineita. Siellä chatissa on tämä linkki tähän Padlettiin, eli tällaiseen pohjaan, missä mä joan näitä aineistoja. Ja kun sinne menee tämän linkin kautta, mikä on chatissa, niin sen salasana on XXX. Ja siellä on tämä, jos katsoo näitä kortteja, niin klikkaa sitten tätä. Niin tämä on tämmöinen Padletti, jonka osoite on täällä osoiterivillä tällainen, ja se löytyy sieltä chatista. Ja kun sieltä painaa tämän auki, niin se kysyy salasanaa, ja se on 3 X:ää, pientä X:ää. Ja tässä aineistot kohdassa, niin kun tätä klikkaa, niin te näette, mä olen laittanut niin tämmöiseen sähköiseen muotoon sen, niin tämä ihan samat kortit. Eli siellä on aina se kortin otsikko ja mitä ne on ne aihesanat ja mitä siitä sanotaan ja minkälaisia kysymyksiä. Jos haluaa niin selata ihan nämä kortit. Nämä on ne ensimmäiset 10 korttia. Mutta sitten tämän on ensimmäinen etäosallistuja, eli sieltä voisi niin teistä jompikumpi ottaa ykkösen ja mennä tähän ja kirjoittaa tähän muokata niin nimeä osio uudelleen niin omalla nimellä. Nyt mä en muista, että laitan tähän vaikka jo valmiiksi, että Niklas. Tässä olisi niin kuin, että Niklas. Oho, meni huonosti noin. Ja tallenna, ja sitten mä laitan tähän, että jos Visakin haluaa tänne keksiä tai kehittää omaa, mitä täällä toivotettiin tervetulleeksi, niin otatte tämän oman Google-dokumentin ja lähdette tähän täyttää. Tämä on teidän henkilökohtainen, siis niin, että teillä on nyt sitten käytössä tämä linkki, eli että osallistuja 1. Ja voitte kirjoittaa tänne ihan samalla lailla ne asiat, mitä muut tekee paperilla.